Terve. Tehdäänpä tällä kertaa semmoinen ihan joka miehen haaste. Tässä on niinku McDonald'sin Happy Meal ateria ja Jesse Pynnönen hän söi näitä puolessa minuutissa ja alle niinku annos, mutta tehdään ihan semmoinen tavallinen joka miehen juttu. Ja tää ei ole edes kallis, 4,15 ja saa lelun kaupan päälle. Ja täällä tuli tämmönen kirja kuin Tunnista 25 hyönteistä. Ja tää on ihan kiva vielä pikku ihmisille, noille lapsille ja kavereiden lapsille. Ja täytyy mulla niinku lasten lapsia. No tästä tulee yksi sukupolvi liikaa, mutta katsotaan nyt mitä näissä busseissa on. Siis jos mä saan tämän 3 minuuttia niin syötyä, niin se on ihan hyvä. Hetkinen. Aika pienet ranskalaiset. Ei. Siis mä korjaan kyllä sen verran, että kyllä tämmönen nyt pitäisi 2 minuuttiin mennä, kun tosi syöjällä menee varmaan. No, Mastonia söi kai 5 vai 6 big burgeria minuutissa, että. Mutta tehdään nyt vaan tämmönen. Ei täällä kyllä muuta ole. Paitsi käsipaperia. Oho, niin täällä oli Coca-Cola-juttu vielä. No, pillillä mä en sitä juo. Joo. Tää on kyllä aika pienen näköinen juttu sillä lailla, että no, kohta sen näkee, kauan tässä menee. Hampurilainen on sitten tämmönen. Nää on varmaan niitä eurojuustoja, mitä tähän laitetaan. En tiedä. Mutta kunkahan tänne aloittais? Varmaan noista ranskalaisista. Ei muuta kuin aika sitten lähtee nyt. Tuo tekniikka laji aika pitkälle tuo nopeasti syöminen, että sitä voisi kyllä harjoitella joskus. Ja kyllä tuon olisi pitänyt nopeammin mennä, mutta mä tein heti kättelyssä väärin, että kaikki ranskalaiset puristaa kädessä mytyksi ja syödä pienempinä haukkuina, koska mulla tuossa yhdessä kohtaakin suu niin täynnä, että joutui vielä työntämään peremmälle, että sai sitä Coca-Colaa juotua. Että ei toi mikään ihmeellinen aika ole. Kyllä, siis olisi pitänyt paljon nopeammin mennä, mutta täytyy joskus treenata tota. Joo. 2 minuuttia 20 sekuntia, että ajatellaan Jesse Pynnöstä se syö näitä alle 0,5 minuutin, niin tässä sitten meni kuin 5-kertainen aika. Yritin mä siinä kyllä sitä, että olisi saanut 2 minuuttia, mutta tässä meni nyt tälläin, mutta tässä on semmoinen hyvä jokaiselle sopiva haaste, niin ihan tämmöinen harrastelijapohja-aika. Ja tämä oli nyt taas tässä tällä kertaa ja palataan nyt sitten taas seuraavan videon merkeissä. Ja kiitos kun katselit ja kiitos tilaajille, tilaa kanavani ja kommentoi vähän mitä mieltä oot tästä ja peukuttakaa jos tuntuu siltä ja ei muuta sitten taas tällä kertaa kuin morjens!